Vastuullisuus on meille Niemelle ja aina ollut keskeinen toimintaohjaava arvo. On hienoa, että voimme osoittaa sen konkreettisesti tarjoamalla Suomen puhtaamman muutto- ja logistiikkapalvelun. Olemme luopuneet kokonaan fossiilisten polttoaineiden käytöstä Nesteen kumppanuuden myötä. Yhä useammat yritykset haluavat tänä päivänä vaikuttaa hiilijalanjälkeensä. Meistä on hienoa olla yhdessä luomassa ratkaisuja, joiden avulla vastuullisuus on myös asiakkaille paljon enemmän kuin vain pelkkiä sanoja. Alan markkinajohtajana haluamme toimia ympäristönsuojelun edelläkävijänä ja suunnannäyttäjänä alan muille yrityksille. Vastuullisuuden rooli asiakkaidemme arjessa kasvaa vauhdilla ja ympäristöstä huolehtiminen näkyy jo isossa osassa palveluitamme. Esimerkkinä kalustostamme 80% kulkee Nesteen MyDieselille ja loput 20% biokaasulla. Tavoitteena meidän on pudottaa pienhiukkaspäästöt nollaan vuoteen 2040 mennessä. Haluamme myös yhteistyöllä näyttää suuntaa puhumalla rohkeasti siitä, kuinka kasvihuonekaasupäästöjä voi vähentää välittömästi. Upea tehdä tätä Niemen kaltaisen yrityksen kanssa, jonka toimintaa ohjaa niin vahvasti vastuullisuus. Konkreettisten toimien ohella on tärkeää, että kerromme niistä myös julkisesti. Näin saamme vastuullisuuspuheeseen myös paljon kaivattua sisältöä. Suurimman muutoksen saamme aikaan ainoastaan teoilla. Tässä ja nyt.